Mitä vittu tässä nyt pitää vittu? Mitä ennähän noin pelaa? Jollain OP:lla kuitenkin. No jep. Mä puolustan. Sillä vähän. Mä voisin tehdä mitä tykkään aina välillä. Tsuupata. Mä voisin fiida. Mä menen yläkertoon. Eikö sulla speed ihan viitosta? Snakeset päälle ja lipun kantaa. Tsuupakka, eikö sulla ihan viitosta speediä? Joo, snakeset. Mä haet lippu. No, voin yrittää. Jaha, on se aika OPS semmoinen. Pumppi. Ei se on kielletty. Mikä peisikki sä käyttää? Mä otan vitu 700 skorpioon. Se on ihan hillitä. Snake T2. FMG9. Se on ihan vitunmoinen kaira. Mikäs mä muuten ite otan sen? Gekko. Pyry MP5 vai FMG? FNG, sehän kiva. Mä otan kyllä MP5, se oli se lippu. Mut kiitti kuitenkin mielipiteestä. Ei mitään, ei mitään. Come on, ready. Laitaks sen näiden ready vaan? Joo. Pitäisikö mä ottaa joku OPSMG vai M47SB? Eli mitä vittua? No tuolla Orpus äskeisiin kokeillaan full cosmic, okei. Okay. No glitch. Mikä on muuten full cosmic, onko se niinku transparent? Prisoni. Transparent. Uhopuku. Se on joulupuku. Se pitää ottaa pois. Siis kun tämä on, niin, tiedätkö kun vittu kun opellaan alfalla, niitä on niin helppo hakea lippu, kun ne voi tulla yläkerrasta. Ja toimistolta läpi, ja jos minä haetaan lippu, niin se toimisto pitää olla ainakin kaksi pitämässä. Ajatellaan, että mä saan lipun kujalle. Meiltä kun olen omat toimistolta, niin mä en saa mitenkään sitä lippua enää takaisin, kun me tulee tankilta vastaan. Ellei mä tapaan niitä. Missä tässä sun lippu? Tuossa rekalla, mikä on tuossa kuvassa, siinä on alfapuolen lippu ja meidän lippu on reijän alapuolella. Siinä samassa kohdassa, missä plänttikin. Eleikin vielä tässä ready. Joo. Tunga nää OP-pullit sit vaan tohon. Mä oon nähnyt aikaisemmin, aikaisemminkin, kun nää pelaa tätä sortti CTF. Siis Fire tappaa kaikki. Mitä hän on tarkoitettu? Top kiekko. Alfapuolen lippu on vielä vaikeampi defata. Vai onko se saman tien toimisto? Joku mukaan. Tepsi. Mennään toimistoon. Heti vai? Voi no, Ani R5. Joo. Varmaan se oli kerännyt tohon oottaa. No jep. Ootan Tepsi mua jossain siitä. Mä oon. Niillä on 4 parkiksella. Joo. Mennäks kairaan? Pyrri sanoo defaa, mutta... Tässä on lähe... Oli siinä. Tää prillippu. Onks siellä lukku? On. No on, kuoli. Auton takana, Harri. Harri? Miss? Pitääkö toimisto? Mitäkä toimisto? Suupa, toimisto. Mene toimistolle. Mä pääsin nyt selkeä. Nois. Mä nostun pulle sitten. Joo. Tuolle. Häh? Tappaka. Mistähän tuo joku tulee? Koko ajan on lähellä. Ihan pakko olla. Toimisto taas ihan tyhjä meillä. Mä itse respawnet. Round start. Tulee.
Joo, toi. Kato, kun tuolla on joku aimbotti. Mitä se sitten? Se on aika heikko. Round start. Hexagon on yksi hitti ja siinä parkiksella vaan yksi. Se on siellä toinen. Kolme toimista. Yksi parkkis. Yksi hardaa ja kaksi tulee. Valta hardaa vahin. Yksi tulee vaan läpi. Varmaan toinen. Tulo MSR, se oli kielletty. Saa bänniä. Round start. No. Auton takaa, auton takaa. Tepsi on sinusta kyllä. Niillä on kyllä ilmeisesti sitten. Nice. Mä tuon tuosta tipun. Yritin ottaa vastaan. Joo. Piku tuli vastaan. Vittu kun ei kuollu. Meterin päästä näppiin vaan. Hexagon parkkis sillä auton takana. Niiden parkkis. Niiden parkkis auton takana. Toimista taas vähän tyhjää. Joo. Eivät pärjää. Blitzer. Ei ollut kielletty. Round start. No, nyt vasta defapa. Tulee toista. Ja eiks P90kin ollut kielletty? Joo. Round start. Yksi, hyvä. Lippu, hyvä. Ottakaa lippu, ottakaa lippu. Vittu, mitä idiootta. Pitää vaan niinku defaa ja mulle. Ei kuulu. Enemy down! Pojapuoli. Eiks meidän pitäisi tota... ettei ne sakkii kattuu, et pitäis viedä lippu niinku... Eipäs tähän hirveen nopeasti 5-4. Ja mä voin katsotaan kaikki. Toimista syksy. Round start. Mä tuun vasta. Joku kattoo toimista. Tulee perä. Kuoli. No niin, nyt ei vissiin voi tulla enää kenttä. Ei voi. Ei. Siis harrasmentista ei saa, jos sanoo, että faggot, niin ei sit saa bänni. Niin mä voin kutsua näitä faggot. Noita. Autum, you are faggot. Ei muuta. Round start. Siis ei se oo vaikka sä kohdistat sitä joku partikselle muukin. Mä niin vitun myöhä sitä. Mä tulee varmaan... Märjääks sä Ville siel toimista? Yks tulee mua selle, käympäs. Katoppa ilä. En näy yläkerros ketään, mutta tuossa on toimista teissä yks. Se on Lovisin niitä lipu... Lippu, tsuvakka. Vielä lippu. Come on, en piilätä näin. Paska. Round start. On glitchaa siinä autolla yks. Hyvä, tuva. Ei, laittaa meidän lippu. Laittaa meidän lippu. Heitä. Come on!
Mielenkiillä kanssa. Meillä on lippu, mutta jos ne toimii. Round start. Please tuhoatkaa me. No 3-1 jo heitan tässä nyt, et... Ja puolet on vaihtunut. Joo. Oli pakko pushaa nopeesti. Siinä oli laatikoiden takaa spawni edes. Siinä on bryks. Nice. Round start. Pitäisikö mä jopa defa? Pitää. Ei, come on! Mitä hengissä, mitä voit tällä liittyä? Pit olti yläkärässä tohon alas, niin... Pujat tulee yks. Spawnia se tulee. Nice. Onko toimista? Toimista. Sitten base edes 3 tulee sinne niitten lippuun päin. Kaksi toimista. Tulee sen satin kanssa. Eikö tämä kieltä myös tun bulletin? Joo. Jepsi avaa ovi mun. Hei, miten lippu pääsee? Nyt tulee, niillä on max-modit ja kaikki näillä on näillä. Tulee meidän lipulle ihan vitun monta. Hei, miten ne saa edes sen lipua saa hengi? Siis kun noit tulee max-modil tonne lipulle, niin... No mut suu auki, jos on lähdössä. Niillä on max-modi? On, näillä on max-modit, P90 ja kaikki. Nyt tepsi ihan vitumasta AOE-reportti koko klaanissa. No kyllä! Ihan vitu jonne. Jaa, miten ne voi kikkaa näin? Miten ne näin myöhään voi kikkaa? TTF. Mikä jonne joo? Tulee meidän passasta. Mä en pitää nyt vaan suojata. Tuo parkkikselta 3-3-3-3. Vaan vittu yksinkertaisesti. Tepsi, sinä pystyy yhä on. Tää on ihan vitu vaikea. Nää on niin vitu idiootti. No mitä jonneja nää on? Onko Depsipiksi sulla tallessa? On. On. Mulla ei ihan ehtinyt mun. Mulla on kaikki ruot. Ei saa helipun takas. Meidän basesta jo. Tuleeks joku auttaa kierteisiin? No ei pysty, kun on ihan vitun jonne ja... No niin, sulla spawnit. Mä parkeen sen. Tulee joo. Toimistolta. Round start. Enemy down. Täältä tulee. Joo. Joo, niin, niin, se fikkas, joo. Vittu, nää on kyllä jonne, joo. Tulee tuota meidän baseesta. Round start. Enemy down. Round start.
No, me saadaan noille aika monelle pänniä tuosta. Me saanko siitä mitään pänniä? Ei mun mielestä saa. Niin. Sitten saa pänni. Round start. Okei, no se ei ole kyllä se pänna mamma. Mä sanon, että kuukuu. Alpha team wins. Pelon, miksei? Mihin ne muut tekee?